No niin, ja oikein hyvää iltaa, ja tervetuloa ko taas kontenttikatsaukseen. Taas ollaan vähän myöhässä, Se johtuu siitä, että mä en millään sano itteni ulos, ulos, ylös tosta sängystä, koska täällä on ihan sairaan kylmä. Paljon täällä on tällä hetkellä miinus 18 astetta, ja jostain syystä josta meikäläisellä tuo patterin toimittajalla tällä hetkellä kunnolla, niin tuolla tuolla peitonalla on kyllä niin mukava olla, ja sitten joudun tulla tänne kalisemaan hyytävään uh, ulkoilmaan, eli tänne mun <laughs> tietokone tuolille. <laughs> mutta joka tapauksessa uh, objektiivet, onko meillä tullut tänne mitään uutta? Mä en tänään, siis mä oon kuullut huuja, mitä tänään tulee, mutta mä en itse kattonut yhtään. Ja tänään on muuten vissiin, eikö se huomenna, katsotaan uh, Tää on uh, joo, eli vissiin huomenna, vissiin 27.11. Niin on vissi nämä striimit. Mä kyllä vähän kyseenalaistan sitä, että miksi mä sanoin niinku maanantaina. Et niin olisi paljon fiksumpaa, et ne olisi niin viikonlopun aikana, mutta tässä lukee, että 27.11. niin kai se sitten on huomenna ja maanantaina, niin ei kai siinä mitään, mutta laittakaa päälle ihmeessä, jos haluatte noisella sanoa valmiiksi. Ja, ja, ja. tänne tuli joku kuppikin näköjään, täältä saa kaiken näköisiä paketteja ei kyllä ole kauhean mitään kummosia, kummosia tuotu, mutta pitää pelailla, että saan mappeen sitä kamaa. Ja tota, mä kyllä aika hyvässä vaiheessa se mappen kanssa. Mä oon aika yllättynyt, että kuinka nopeasti mä sanon sitä eteenpäin. Ja sanoisin, että se alku, alun paniikki, että saako sen tehtyä vai ei, niin alkaa kyllä pikkuhiljaa jo hälvenemään. Mutta käyn katsomassa, onko täällä 10 tai 30 kolikon paketteja saatavilla. Joku sai näin Twitterissä videon, kun joku sai 30 kolikon paketista, kun on Dinhan tänään. Katsotaan, saadaanko me. Mulla on just 137 kolikkoa, niin katsotaan, mitä täältä tulee. Oisko tää joku kiva? onks Onko tää joku kasinalonen? Muistaakseni, ei ollut. Tarvitaan tää oli just tää Katarina joka siinä Tää on aika monesti tullut, toivottavasti. mä oon käyttänyt tän hyvä, hyvä. Ää, ilmasta kamaa kelpaa kyllä oikein hyvin pääsee taas jotain näitä SPC tekemään. Mä olen oikeasti tykännyt tästä Black friday pomosta Mä sanoin tätä jo eilisellä videolla, mutta tykännyt todella paljon tästä näin. Tänne täältä saa kuitenkin ilmaiseksi tätä tavoja, ihan mukavasti. Ja noi upit on ihan ihan ies ja SPC on ollut ihan jees yes, ylipäätänsä ja tälleen näin. Nää no, aipukin. Hei, kelpaa 85 vai 84, kun tää tässä oli. 84. Itse asiassa oli Legoissane. Mutta joka tapauksessa kelpaa 84 ilmainen. Ja niitä tarvii aina, että pystyy sitten tässä, tässä kohtaa mun taktiikka Se on se, että mä oon käyttänyt nyt 8, 4, 8, 5, 8, 3, pelkästään noihin 8.5 upgrade ihan sun muihin, että saa sitten isompaa tavaraa sieltä. Mutta kuitenkin täällä on 5 20 tehty, mutta pääasia on se, että nämä 8, 9 ja 1, 8, 8 on tehty, 1, squadi, niin mun mielestä mulla oli joku 1,7 miljoonaa, 1,5 miljoonaa, jotain sitä luokkaa tehtynä tästä näin. Ja sen puolesta niin puoliväli alkaa pikkuhiljaa lähestyä ja se helpottuu koen, kun pääsee ää, niin kun lähemmäksi niin kun pienempiin kokonaisuuksiin. Daily login. Tämä pitää tehdä. Ja daily login, se on jännä, että silloin ekana päivänä niin tämähän vaatii vaati, vaati tota, 11 rare-konssipelaa ja nyt tämä vaatii niin pelkästään yhden. yhden. Et mä en tiedä, minkä takia ne oikein muutti sen niin kuin yhtäkkiä, mutta kelpaahan se oikein. Uh, base Icon Upgrade, Base Hero Player Pick näköjään löytyy myöskin, ja Heroista tuli muuten, uh, ja kun niitä Base Icon Upgrade oli jo valmiiksi, mutta Base Hero Player Pick siis uh, on uusi, ja tota, en tiedä, en tiedä tota, kuinka takaisin 85. mikä maailman pahin, mutta en kyllä tule itse nyt tekemään, koska Base Heroissa ei oikeastaan ole kauhean monta, mitä mä haluaisin edes välttämättä mun jengiin. Ja mä koitan tota SPC, vielä säästää. Ja tota, siihen päälle vielä, miksi ihmeessä mun webcamin frame bugaa noin paljon, toi vilkkuu tulee aika nopeasti. Mä en tiedä, mä pahoittelen siitä. Toivottavasti se ei kauhean paljon haittaa. Nyt satuin sen tässä samalla vaan huomaamaan. Mutta tota, tosiaan huomenna tulee uusia Hero-paketit. Niille, jotka ennakkotilas tosiaan aikaiseen. Ja se on valtava paketti. Siis siitä voi tulla joku semmoinen pelaaja, joka tulee olemaan totsin jengissä, tai sieltä voi tulla joku huono, ja siinä kyllä ei ole oikeasti, jos joku huono tulee. 8 Plus Campaign Mix Upgrade myöskin, 83 ja 84 kuudit vaatii. Tämä olisi kyllä ihan mielenkiintoinen tehdä, mutta en tiedä vielä, että pystyykö sen tekemään, mutta todennäköisesti jonkun, jonkun upgrade-paketin tuun tähän tekemään tähän videoon, mutta tehän se sitten siinä loppupuolella. Michael Ballakin näköjään äh, Thunderstruck ikoni on tullut ja tota, onko se mitään muuta, ei ollut, en missä mitään muuta, mutta tota, Ballak Ballak, tuplainen liian tähän, hai hi. Yleensä Ballak on ollut itsellä semmonen, mitä mä oon testannut tätä, niin en oo ihan älyttömästi tykännyt jotenkin tästä. Mä en tiedä mikä tässäkin on siis, että Ballak yleensä ei tunnu jotenkin, se on tullut tosi kankealta ja en tiedä, ei muuten ei mua yleensä kankeus haittaa keskentällä tällä, mutta jotenkin ballake ei ole omaan, omaan niin pelaamiseen soveltunut yleensä. Mutta tuplaneen tähän hai ja 6.2 pitkä, niin yleensä se on kyllä, speksit on kyllä aika loistavat. Kaikki statsit yli 80, tosi hyvä shooting. Ja pace on ihan jees, shooting todella jees kaukaa, passing on todella todella jees. Ja dribbling hyvin kankeahan tai kyllä on. Ja, ja, ja ei ehkä ihan kyllä niin kuin optimaalista on no dribbling statsit muutenkaan, defending ihan ok, ja physical myöskin sitten ihan jees. Ja power shot plussa löytyy, eli pääsee sieltä pitkältä sitten pyssyttelemään, jos niikseen haluaa. Ja nyt mä oon tällä hetkellä käyttänyt jengissä, mä voisin sitä jengin kohta näyttää, koska mun mielestä mulla on aika mielenkiintoinen sakki tällä hetkellä jalkeilla. Käytetään sitä kohta lisää. Power header intercept ja aikea löytyy. Ja mikä tämä jumping oli? 84, 84, mutta tuntuu, että siis tuosta pukkasusta ja tästä aikalaista ihan mitenkään älyttömästi ole loppujen lopuksi hyötyä sitä välttämättä kulma kulmatilanteessa ainakaan. Ja no okei, se kentällä ehkä mahdollisesti jos tuo jotain niin kuin, taistelupalloja tai tämmöisiä, mutta pahoittelen. <tuh> Mun videot on nykyään niin tylsä, että mä haukottelemaan niille. Ei vaan. Pronssihopee, HP, kultaskuodi, 86, 87 ja 88, eli ei tämä mun mielestä kyllä mikään pahin hinta ole, mutta mm, jos tämmöinen pelaaja tulisi ö, pelkästään niin kuin, ö, olisi vaikka joku, ö, mikä mä on siinä, vaikka Milinkovic, Savic tai joku tämmöinen, no, okei okay, kyllä, ehkä ollaan pakemmalla oleva, mutta nyt esimerkki pelaajana, niin Milinkovic, Savic näillä statseilla, niin veikkaan, että ei kyllä läheskään näin paljon maksaisi, ja tietenkin täällä on mahdollisuus upgradeaantua, käsittääkseni, mä en tiedä miksi ei tässä lue sitä niin lisää detaileja siitä, mutta mä öö, lukehan tässä aikon profiilissa. Eli öö, level 6, niin sekoit pelit ja tota, pystyy saamaan, ei nämä ikonit näköjään pystyy saamaan pelkästään yhden informaation, yhden playstallisen, eli siellä, kolme peliä, joista level 6 niin voittaa Leverkusen on on kyllä siis yksi vähäimmistä jengeistä tällä hetkellä ihan älyttömässä lennossa on kyllä, että sen puolesta kolme todennäköisesti voittaa, ja siihen kyllä niin yksi Infra upgrade ja sitten yksi playstyle lisää, niin on kyllä ihan kiva, mutta en tiedä, en tiedä, siis sanoisin, että on ihan hyvä SPC, mutta mä kyllä itse passaisin tän ainakin. Katsotaan, onko meillä mitään muuta kivaa. Black Friday Challenge löytyy, se megapaketti, se pitää tehdä jossain kohtaa. Löytyy näitä tavalliset täältä näin. Öö, ja, ja näyttää olevan, että ei ole mitään muuta. No mä käyn jos tässä kohtaa tekemässä jonkun näköisen upgrade sp En tiedä vielä minkä, mutta mä käyn tekemässä jonkun. Näin saatiin tehtyä täältä tämä campaign mix upgrade. Ja käytännössä toi oli kyllä ehkä vähän kallis sp tehdä meikäläisille. Mutta mä toivoisin, että tuolla olisi iso chanssi, kuitenkin 80 plussa, niin jos siellä tulisi joku 90 kokonaisuus vaikka, niin se olisi jo niin kuin ihan älyttömän iso tuplave ja se siitä niin kuin pääsisi äh, huomattavasti niin kuin helpommin niin jatkamaan noita mappeen skuadeja, koska ne halventaa tosi paljon niin kuin, tota, noita squadia, jossa on jonkun 90 kokonaisuutta tai 91 squadin tai tämmöisen, tai joku Modric kelpaisuudestaan. Siis, siis tuohon yhteen 89 skuadiin, kun mä sain Modricin, niin mä sain niinku säästettyä jotain 3 vai 4 89 sieltä heittelyt kutsiin 6 tilalle, kun se nosti niin paljon, se yksi pelaaja. Mutta en tietenkään valittaisi, jos tästä tulee joku hyvä pelaaja, joku käyttökelpoinen pelaaja, mutta nyt anna meille joku hyvä. En tunnista, mikä tää on. Ah, tää on mahkes. Ah, oh, mä oon saanut tän yhden 87. Nyt tuli kyllä, nyt tuli kyllä iso älä. Nyt tuli kyllä valtava älä. Ja hinta-aika täällä ei oo niin yhtään. Ai saakeli, nyt ei kyllä mennyt ihan niinku Strömsös niin sanotusti. Mut kommentoikaa, mitä te saitte tosta noin. Ja mitä saitte Hero Pikistä. Tänähän tosiaan myöskin tuli toi Hero Evolutio. Niitä mä kattelin tossa vähän aikaisemmin että onko niissä mitään ihmeellistä. Ja mun mielestä teillä ei kyllä loppujen lopuksi niin ihmeellisiä, niin kuin loppujen lopuksi mun mielestä ne light näytti ihan hyvältä, ihan niin kuin hyvältä, jos niitä lähti upgradaamaan. mutta muuten niin en kyllä ihan syttynyt niin kuin tolle 75k hinnalle, mutta, mutta, mutta jos joku hero löytyy, mistä tykkää tosi paljon, niin miksi ei, mutta otetaan täältä näisten uh, footbin, ja, ja äh, Michael, oho, ei mutta mitään tää painaa, no siinä käy Kuitenkin, joka tapauksessa Michael Balak sanoi, että on aika paljon tykkäyksiä, vaikka tason tuon aika halvan hinnan takia, ja sanoinkin, että mun mielestä se ihan, ihan sinänsä vörtti on, mutta itse itse kyllä jätän, jätän väliin ainakin. Ja tota, Page Player Pick, se oli myöskin aika paljon tykkäyksiä, 92 koja, mikä on kauhean pahinta taas on siis miksi, campaign, Mix upgrade, niin sekin on ihan, ihan hyvä value kyllä omasta mielestä. Ja tota, näköjään on mangalakin tullut tänne jossain välissä. En huomannut missä se siellä oli, mutta maksaa näköjään 8 tonnia pelkästään. Eli se on sen 82 kuodin taas. Ja eikö tää mangala ollut se, millä se Joe Hardhuus silloin joskus ihan naama punaisena? Katsotaan kohta mangalaa lisää. Ja tota, tosiaan meikäläisellä on täällä, missä se Mappe SPC kulkee täällä näin. Eli tällä hetkellä siis tuo hinta niin heilahtelee koko ajan edestakaisin. Tämä on välillä vähän yli 4 miljoonaa ja välillä sattuu jopa 3,6 miljoonasta SPC. Ja tällä hetkellä meikäläisellä on 1,4 miljoonaa käytetty tähän näin niin hinnassa ja sitten 2,43 miljoonaa jäljellä. Eli Aletaan, aletaan ihan edistymään ihan hyvin. Ja tota, nyt kun vielä tulee noita 83x20 paketteja, 83 x paketteja ja kaikki vl paketteja niin tälleen, niin kyllä me hyvin ehitään tämä saama. Ei, ei, ole mitään hätää. Ja tota, en malta odottaa kyllä, että sitä pääsee käyttämään. Mutta joka tapauksessa, äh, katsotaanko tulee mitään muita uusia pelaajia tänne näin. On näköjään, äh, tänne on tullut äh, näköjään äh, Hemp. En muista ainakaan, että vielä, vielä, eilen. Ja hemp on kyllä, tää taisi olla, kyllä, tää taisi olla tosi jees, koska siellä taisi olla se Whipper Pass. Ja sitä kyllä vähän huonettiin sitä Whipper Passia, mutta kuitenkin. Kyllä tosta Mangala kattomisen Frimpong. Jesus, tää kyllä tosi kuva saada ihan sairaan nopea ja vielä upitkin todennäköisesti saa, niin tulee lopulta kyllä ihan sairaan kova laitopakki. Sitten vanha kunnon kunnon vanha fekirä, luonnollisesti. Betis, en tiedä kuinka hyvin pelaa, mutta, mutta, mutta ihan kiva, jos sen kaksi upgradea, niin saisi vähän, vähän, niin kuin sen vanhan Fekirin, äh, mutta ei ihan kuitenkaan. Otetaan ballakin Sitten Umtiti, joka on löytänyt uudestaan hyvä, hyvää formia, sen, siis oikeastaan uhkas sen oman uransa niihin, tota, oliko se niihin tota, MM-kisoihin MM vai EM-kisoihin, mitkä ikinä olikaan mutta kuitenkin pelasi niissä loukkaantuneena sen jälkeen, ei ole kyllä päässyt takaisin Fogomiin yhtään. Sol Campbell myöskin tullut ja tässä on kyllä, vähän kyllä totakin katsella vähän pikaisesti, että miltä toi näyttää, mutta Elekin manga, Mangala ja näkee nykyään hopeella, voi taas sanoa plus 33 pace, he kovat kyllä joka paikkaan. Ja, ja, ja joo, tää siis Mangala, mä olin koko ajan unohtanut Mangalan olemassaolo, mutta siis tämähän kun on vanha, vanha FIFA Beast, ja äh, muistaakseni joskus aikoinaan tuli, tuli tota käytetty jotain tai näitä vanhoja lappuja, koska tämä on aina todella jees ollut sille, että ihan semi nopea kuitenkin, tai siis 73 pace oli nopea aikoinaan vanhoissa FIFOissa ja siihen päälle hyvä fysikaali tälle, niin Shadow of nokkaa, niin oikein hyvän näköinen ollut. Ja Mangala on kyllä ihan kova, kova pelaaja, mutta tällekin siis todennäköisesti kun laittaa Shadow, Week, niin tähän tulee ihan sairaan kova value ainakin 93 pace, 9 ja niin tosiaan pitää näyttää se mun jengekin. Ja tosta, todennäköisesti hän siis mangala menisi jopa tällä hetkellä mun jengi, että mä voisin ihan hyvin sen tohon ottaa. Koska mikäli se jengi näyttää tällä hetkellä tältä, ja tämmönen kunnon niin kuin viiden liigan hybridihän täällä on tällä hetkellä käynnissä, niin sanotusti löytyy valio, naisten valio, Saudi, ää, La Liga ja Serie Ja tota, ää, siis eilen tuli Bernardo Silva, tuli jostain paketista videolla me avattiin, ja sitten Kantten evoluutio, ja siis tää on oikeasti suosittelen ihan saikastaa Kantten lappu. vaikka statsit ei tässä niin, niin kummoset, vieläkään Ää, niin kuin Kantten statsit ei välttämättä ainakaan, niin aina niin älyttömän hullut oo, mutta just toi siis toi Defending, 85 Defending, toi heidän laskeutuu laskee keskellä, niin paljon, niin kun tuolla on 90 käytännössä melkein, lähemmäs 90 noin muut Defending statsit, ja niin kuin vielä tämä niin kuin dribbling on ihan hyvä, ja aggression on ihan hyvä, ja siihen päälle, kun täällä on vielä siis tämä Cycle Intercept Plussa, niin tämä on ihan saikaan kova keskikenttä. Joten suosittelen siis ehdottomasti, jos vaan niin kun linkkaa mitenkään, niin suosittelen kyllä keskikentälle tänne tekemään. Ja nyt kun tätä kanska jengissä, niin saa tuon Ollinkin piikkiin testiin. Mutta tota, kuitenkin mä veikkaisin, että melkein jopa se Mangalan saisi, kun Diopin tilalla heittäisi. Ja saatan jopa oikeasti heittää, koska Diop on kyllä ehkä vähän ehkä odottaisesta uutta evoluutiota mutta tota, joo, joka tapauksessa ää, se siitä hypätään takas tänne näin. Ja tosi kiva näköinen kyllä Shadowilla ja katsotaan tällainen niin kuin ihan ok passingi ja, ja ei pitää olla oikeastaan mitään huoneesta, että sinänsä siis kompus, joka nyt ehkä vähän isompi voisi tietenkin olla, mutta ei se nyt ihan mikään katastrofaalinen kuitenkaan ole. Sitten Michael Balak ja tältäkin löytyy kyllä Ää, aika pientä boostia se on tuohon 87 nähden, mutta tietenkin tässä yhden upgradein voi vielä saada tähän lisäksi. Ja tällekin se hyvin todennäköisesti kyllä on se Shadow, mitä tällekin lähdetään hakemaan, eli 91 Pace, siis ja siis Defendingia, niin kyllä lähdetään siihen keskikentälle oikeasti ihan yes on, mutta vaikutuksen sana, tää on todella, todella kankea, mutta muuten todella jees. Ja kankeudesta puheen oli Sol Campbell, tämäkin on kyllä semmonen, semmonen kanki, että huhuh, Uh, yhtä kahta ei saanut, mutta tota, Agility Balance 54 ja 57. Muistelisin muuten, että täällä muuten vanhoissa peleissä oli vielä paljon kankeempi. Otetaan vaikka tää tästä näin, FIFA 20. Uh, ei itse asiassa, että mikähän, oliko tää, siis mä ihan alettiin, että oli joku ikoni, minkä Aglit ja oli jossain 30 tai 40 tai jossain tämmöisessä muistissa olisi ollut mutta ei sitten näköjään ollut se, mutta kanke nyt kuitenkin on, siitä ei pääse yhtään mihinkään, että tota, ei kannata kauheasti ainakaan niin juosta ohi tällä, koska sitten todennäköisesti se kääntyminen kestää kyllä niin kauan, että, että siitä ei paljon mihinkään pääse, mutta Shadowin tälläkin aikaan niin 90 pace, 94 defending, 90 physical, niin ottaisin kyllä tämänkin oikein mielellään. Mutta joka tapauksessa kiitän taas hyvin paljon katsomisesta niitä, jotka tänne videon loppupuolellekin eksyivät Ja mä toivon, että teillä on ollut hyvää paketti paketeissa ja hyvää VL vl VLssä. Ja ää, mitä tahansa ikinä muutakaan, toivon, että teillä on ollut muutenkin hyvä päivä tai ihan mitä tahansa olette tehneetkään. Mutta joo, eikä mulla ole mitään muuta kuin kiitos hyvin paljon katsomisesta. Meillä on kyllä taas kuutta kontenttia, joten joo, hei hei.